Minkä energian määrä kasvaa, kun se siirtää eteenpäin? Ilon ja inspiraation. Terve, mä oon Kutilahden Heikki. Hain kesän 2012 energialähettilääksi. Valitsemalla mut saatte lähettilään, jolla on sujuva ulosanti, joka oppii mielellään keskustelemalla itseään kokeneempien kanssa. Oleellisempaa kuin se, että puhuu itse paljon, on osata kysyä hyviä kysymyksiä. Niillä päästään kiinni oleelliseen, niillä pystyy tarkentamaan asiaa. Ja mä oonkin hyvin kiinnostunut kuulemaan, millaisia ajatuksia teillä on energialähettilään viestinnästä, kenelle me markkinoidaan, miten me ollaan mielenkiintoisia, miten meidän oma innostus saadaan tarttumaan. Mä haluan olla hyvä kuuntelija, asettaa omat ennakko-odotukset sivuun, kuulla todella sen, mitä toinen tarkoittaa. Ja jos valitsette mut, saatte lähettilään, joka tekee töitä suurella sydämellä, lämpimästi, ihmiseltä ihmiselle ja tietty, riittävästi pilkettä silmänkulmassa.